Terve! Kaikille mahtuu yksi autotallikanava vielä seurattavaksi. Tänä keväänä tullaan rakentamaan tästä Bemarista harrasterata-auto todella halvalla budjetilla. Kannattaa seurata. Olen Ari. Tällä kanavalla mä aion dokumentoida vaihe vaiheelta, miten rakennan E46 Bemarin ratakuntoon. Aiemmin olen tehnyt enemmänkin entisöintiprojekteja. Ensimmäiset testiajot tällä Bemarilla päästiin suorittamaan Vantaan sirkuitin radalla jälkipolvitestikuljettajana. Tässä vaiheessa meillä on siis aihio hankittuna vuoden 2000 330 Bemari. Se pitäisi sopia aika hyvin tähän hommaan. Tarkoitus on tehdä siihen kunnolliset niin sanotut F-ryhmäläisen kaaret itse suorasta putkesta vääntämällä. Jos se vaatii erikoisia työkaluja, niin sitten hankitaan ne. Tiedossa on, että se voi olla vähän kallista, mutta monesti se kannattaa. Kerralla kun hankkii, niin seuraavalla kerralla kellekään muulle ei sitten tarvitse maksaa. Se on vähän tämän harrastuksen ydin. Ensimmäisiä hankintoja, mitä tämmöisessä kannattaa, niin kunnolliset softat koneeseen, jotta päästään ekuun kiinni, piuhat. Nämä saa melkein puoli ilmaiseksi. Sitten vähän mukavampi malli on tämmöinen matkamalli, mille saa Bluetoothilla kännykän kautta kaikki datat luettua ekulta ja sun muualta moduuleilta. Tää vähän maksaa, mutta ei ole mitenkään pakollinen varmasti. Tämmöisenä pandemia-aikana ihan hyvä harrastus. Mikä se mukavampaa kuin tallissa ruuvailla tämmöistä autoa, ja radallakin ollaan pääsääntöisesti yksin hytissä. Tässä vaiheessa autossa tiedetään, että siinä on jonkinlaisia vikoja. Moottorin vikavalo syttyy, välillä auto menee vikatilaan, jotain ongelmia. Mekaanisesti tuntuu silti olevan kunnossa. Kovissa kiihdytyksissä perä jotenkin paukahtaa, jotain sillä tapahtuu, joku sillä liikkuu. Nämä autot on tunnettuja siitä, että perä meinaa revetä irti korista. Täytyy käydä tutkimassa, mikä sillä on vikana, ja korjata se, ettei niin pääse käymään. Ne on oikeastaan kaikista oleellisimmat asiat, mitä radalle tarvitaan. Eli kunnolliset kaaret, tuo peräkuntoa, penkit, vyöt. Kaikkea muuta voidaan säätää ehkä ensi talven aikana paremmalla aikaa, mutta tärkeintä on nyt saada kesäksi tämä homma radalle. Käydään pikku koeajolenkki ja katsotaan, miltä se näyttää. Vaihekeppi on kuin puurokauhaa hämmentäisi pyörii. Kyllä sieltä vaihteet löytyy, mutta täytyy katsoa, sillä varmaan puslat sun muut todella kuluneet.
Nyt päästään sitten vähän tarkemmin tutkimaan autoa. Tiedossa olevat viat oli ainakin, että kori on vähän rujossa kunnossa. Kone sytyttää vikavalon välillä ja menee johonkin vikatilaan. Saa vikatilasta pois sammuttamalla auto ja käynnistämällä uudelleen. En tiedä mistä nää on syntynyt, toi puskuri repsotti heti alkuun aika pahasti ja laitoin sen tuolla ruuvilla ja reikänauhalla nyt toistaiseksi kiinni. Tämmöisiä puskureita nyt, peruspuskureita saa halvalla eikä se paljon menohtos haittaa. Kynnykset aika hyvin, ainakin ruosteessa. Vähän indikoi, että pohjassakin varmaan on kaikenlaista. Tuonne alas ei oikein päässyt kurkkaamaan kovin paljon, mutta auto pitäisi olla katsastettu kuitenkin puoli vuotta sitten. Takapuskurista ei ole paljon mitään jäljellä enää. Mutta joo, sama jatkuu täällä. Lokarit ei montaa kymppiä maksa, noita ei kannata alkaa korjaamaan. Kurkataan mitä täältä löytyy. Joo, epäilyksenä varmasti niihin käyntihäiriöihin on ilmeisesti imuvuodot yleisin juttu. Kannattaa ekana lähteä ilmeisesti näitä putkia tutkimaan täältä ja monenlaisia letkuja mitä sitten lähtee. Että sieltä vois löytyä yksi mahdollinen vika. Mutta muuten kone käy ihan nätisti silloin kun se ei ole siinä vikatilassa. Mutta joo, kurkataan tonne alle mitä sieltä löytyy. Ainakin siinä se vika selvästi oli, että se tyypillinen ilmeisesti näissä, että se perä jotenkin repeytyy irti korista ja sieltä voi löytyy vaikka mitä ja vähän ne äänet tuossa kiihdytyksissä viittaa siihen, että jotain siellä tapahtuu. Katsotaan mitä sieltä löytyy. Auto on nyt tukevasti tuossa pukkien päällä. Kokeillaan vielä vähän töniä, ei se siitä mihinkään lähde. Mutta heti ensimmäinen haaste tietenkin, että mihin laittaisi nämä pukit, kun tunkkauspisteet näyttää tältä. Joo. No ei paha. Äkkivilka sulla auto alle, niin ihan pikkasen hirvittää. Takaa täältä kattoo, niin täällä on siis akku. Ja tuosta. Siinä on vähän korjattavaa. No mennään täältä perästä käsiin vähän auton alle ja katsotaan miltä siellä näyttää. Ahdasta täällä ainakin, täytyy saada kyllä autoa jotenkin ylemmäksi. Mut joo, täällä on siis nämä kiinnityspisteet. Näitä on 4. Tää apurunko 4 kiinni tuosta. Sama täältä. Ja toistaiseksi näyttää, että toi nyt on reippaassa ruosteessa, mutta päälle päin ei tosta löydy
Nämä voi olla, että tätä ei pysty kunnolla tutkimaan ennen kuin irrottaa koko tää perä ja apurungon. Mutta mitään tosta ei mitään selkeetä nää. Mitäs täältä? No täällä on niinku... No joo. Vaikea sanoa. No sieltä löytyi kyllä ensimmäinen kräkki. Näkyyks tää? Tohon mihin toi puukko osoittaa. Zoomaako se siihen? Ei tarkemmin. Nyt. Tuossa ihan selvästi menee korissa halkeama. Se menee tonne ylös asti. Täällä puolella vastaavassa kohdassa ei näy samanlaista. Mutta niin kuin sanoin, sen näkee vasta sitten kun kunnolla tekee tutkimukset tai irti toi. Mitäs sitten täällä löytyy kun mennään eteenpäin? No ja katsottiinkin, että nämä tunkkauspisteet molemmin puolin kun on reijät. Olisikohan tää etumainen ainoa ehjä tunkkauspiste? Mitäs se toinen puoli? No joo, tääkin on ehjä tunkkauspiste. Siitä pääsee kurkkaamaan sisälle. Ja täältä oli tää kunnon reikä. Joo. Näähän on tietenkin kaikki syntynyt puolessa vuodessa, koska tää auto on katsastettu puoli vuotta sitten ja terveisiä vaan tamperelaisille katsastusmiehille. Muuten ei mitään ihmeempiä öljyvuotoja näe. Niin, pakoputki vuotaa, se kuulee pikkasen äänestäkin ja tuolla näyttäisi tuommoista mustaa heti olevan ja jostain täältä seudulta se kuuluukin se ääni. Sieltähän se varmasti vuotaakin. Sitä on yritetty paikata jollakin tommosella motonetista löytyvällä savella tai jollain kivettyvällä aineella, mutta tostahan se selvästi tulee. Näyttäisi jotenkin, että se ei niin osu samaa linjaa oikein edes ton pakosarjan kanssa. Voisikohan sekin sekoittaa jotenkin näiden lambdojen arvoja, kun tuossa on noin lähellä vuoto. Vaihdelaatikon pääty, se on tosta tommonen vähän kostee. Ei silti tiputa alle, mutta näyttäisi, että sieltä saattaisi ihan vähän tulla tuolta tiivisteestä. Myyjä tuossa mainitsikin, että näissä malleissa olisi tehtaan asentama tasauspyöristön lukko, mutta niin kuin näkyy, niin eihän sillä mitään lukkoa ole, mutta olisi pitänyt itse selvittää. Oma vika. Mä tuossa pikkukoejolenkin aikana niin kävi niin, että mä enää löytänyt kuin ykkösvaihteen tästä kauhasta. Ja 3 saa tosta sisään. 2 ei kytkeydy. Todennäköisesti se on tässä jossain välittäjäakselistoissa
vikaa. Mutta on tosi ahtaassa paikassa täällä. Periaatteessa tää vivusto, jotta sen saisi purettua, pitäisi ottaa tää takaa apurunko pois. Eikö viiso juttu vissiin. Eli tuo vaihelaatikon takakannake. Tuolla on tuo vivusto. Tuolla näkyy, että jollakin klemmarilla takaosa kiinni kokonaan. Mut sitten tätä mä ihmettelen, en tiedä näkyykö tässä videolla, miksi tuo liikkuu. Ja sitten tuolla näyttäisi niinku olisi joku klipsi kokonaan irronnut. Eli jos mä sitä kokeilen painaa takaisin. Eli tuo. Eikö tämän kuuluisi olla? Ei se ainakaan ihan vapaaehtoisesti tunnu menevän. No, täytyy ottaa molemmat kädet käyttöön. No nyt se klipsi meni pohjaan. Eli sain painettua tuon. En tiedä missä asennossa se kuuluisi olla, mutta selvästi se otti nyt kiinni. Ja tää ei enää hypittäisi paikallaan, tää toinen akseli. Nää on kyllä tosi väljii nää puslat täällä, täytyy hankkia kyllä uudet. Mä luulen, että se paranee tosi paljon. Mut pysyisiköhän se nyt sen verran, että saadaan lauantaina vähän vedättää. Kokeillaan tuolla auton puolella. No niin. No nyt alkoi vaihteet löytyy. Jos tätä nyt tässä vähän aikaa heiluttelisi, niin voisi käydä kurkkaamassa, että lähteekö se sieltä. Selvästi nyt löytyy kakkonen. Ja joo, ei ole ihme, ettei vaihteet mennyt päälle, kun se koko vaihteen välitysvipu, vaihteen siirin ei ole kytkettynä ollenkaan. On tää vieläkin siis aivan täysin tämmönen löysä tää koko juttu, mutta selvästi löytyy vaihteet. Pakki, ykkönen, kakkonen, vitonen, olisiko sillä kutonenkin. Okei, täytyy käydä kurkkaa alla, että rupeeko se pysymään. No nyt näyttäisi pysyvä ainakin paikallaan, eli toi klipsi tuossa. Vähän väliaikainen ratkaisu se saa jäädä nyt tuolla tavalla. Mulla ei siihen mitään keinoa lukitakaan sitä, niin eiköhän se nyt sen verran pysy. Jos ei pysy, niin ainakin ylöspäin menevät vaihteet, eli ykkönen, kolmonen ja vitonen löytyy, niin kyllä me niillä päästään kotiin, jos sinne auto jäisi. Peräluukkuun mä en ole saanut tästä vielä kertaakaan auki. Sinne täytyisi jotenkin murtautua. Kaukosäätimestäkään ei. Siihen voisi kokeilla vaihtaa patterit, jos sitten vaikka aukeisi.
Uusi päivä ja selvittelyt jatkuu ja tässä saada tuo peräluukku auki ja tuossa avaimessa on tämmönen nappula, millä se peräluukku periaatteessa pitäisi aueta. Ajattelin, että jos mä tähän saisin vaihdettua patterin, ehkä se sitten aukaisisi. Kokeillaan. Pikku googlailun jälkeen selvisi, että tätä ei ole ikinä tarkoitettukaan avattavaksi. Tuosta näyttää, että joku sen on kyllä avannut joskus ja liimannut nippuun. Eli netissä pyörii videoita, missä ne käytännössä mattopuukolla veistelee ton auki ton kuoren, jonka jälkeen sekään se patterivaihto ei vieläkään ole kovin helppoa, vaan siinä pitää kolvata auki siitä piiristä koko se patterihässäkkä. Ja ehkä sitä kautta sais sitten sen homman pelaamaan. Mutta joo, Bemari on tässä tapauksessa ollut kyllä fiksu, kun se varmaan myy näitä jollain 200 eurolla sitten uusia avaimia. Mutta mä nyt ajattelin avata se joka tapauksessa, koska ei tämmöisenäkään tästä ole mitään iloa. Ja eihän sitä ole pakko liimata nippuun, kyllä täällä pystyy auton käynnistämään silti. Se olisi nyt siinä kiinni. Sitten meidän pitäisi lähteä vaan vetelemään varovasti auki tätä ja vähitellen kiilaamaan kantaa auki. Lähtihän se aika helpolla auki sitten. Tää on jollain kuumaliimalla tehty. Myyjä taisi puhukin jotakin, että täällä on joku pahvinpalaa yritetty laittaa ilmeisesti pönkäämään tätä kontaktia. Ei se kauhean hyvältä näytä kyllä tää homma. Ihan niinku jos olisi jotain hapettumaakin. Jos tuosta painaisi. Nyt. Tuossa on tuo peräluukun avaus. Painaa samalla tästä patterista ja mitäs tälle käy? Ei tapahdu mitään. Ja yllättäen kun tätä paineli ja napsutteli ja puristi samalla patteria tuossa, niin sehän otti ja aukesi. Nyt täytyy keksiä jotakin, millä mä saan tuon peräluukun jatkossakin auki. Nyt kun tuo takaluukku auki, niin pääsee katsoa, että mitä täällä oikeastaan on. Ja niinhän se taisi sanoakin kaverit, täällä on näitä puskureiden osia, mitkä on osittain hajalla. Ja mitä lie muuta. Täällä on joku LED-valo. Hei perkele, tää on semmonen Bemareihin asennettava semmonen hevosenkenkä valaistus. Joo. Tuuninkikikka käyttää tämmösiä, kun pyöreät etuvalot, niin ilmeisesti onko nämä parkit sitten, kun laittaa tällä tavalla. En tiedä, onko tämä jopa ihan käyttämätön systeemi. Eiköhän siihen tietenkin joku väritkin saa. Mutta joo, no nyt on onneksi toi auki. Sen verran mä netistä selvittelin, että täällä kuskin jalkatilassa pitäisi olla tuo takaluukun vapautus. Kun tossa on toi
Ootas mä laitan valoa tähän. Tässä on siis konepellin aukaisu. Niin tässä, mistä mä etin alun perin myös OPD-pistoketta, niin pitäisi löytyä sieltä, tai tämän tilalla on ilmeisesti optiona saatavissa ollut, että tässä voisi olla nappi, mistä pääsee aukaisemaan takaluukun. Sitä ei nyt ole. Niin pitää ottaa tää pois. Katsoa miten saisi jonkun aukaisujutun, jos tää myöhemminkin feilaa tää luukun aukaisu, ettei mulle käy sama juttu. Mä en ole ihan varma, saanko mä sitä avainta toimimaan kuitenkaan. Mutta pitää tääkin katsoa, jos sen saa toimia. Jotenkinhan tää on saatava auki. Tää lähti nyt irti. Mä luulen, että se täytyy olla tässä napissa. Tässä se vika, koska sillä avaimella kerran sai ton lukon auki ja siinähän on joku tollanen sähkösolenoidi. Sehän toimi, se avasi luukun. Mutta miksi ei tää pelaa? Tää on varmaan suolaa täynnä tai jotakin muuta mömmöä. Niin katsoa missä tän saisi avata. Mä en nyt nähtävästi millään saa korjattua tätä. Tossa pitäisi olla toi nappula, mitä se painaa, kun tästä painetaan. Avasin tän jo kerran ja se näyttäisi olevan kunnossa, se ei silti tee mitään. Jotenkin täytyy saada takaluukun aukaisu pelaamaan. Sitten mä löysin, kun katsoo tätä systeemiä, tossa on se solenoidi juttu. Ja siitä menee tällainen varsi tänne lukkopesän suuntaan. Ja nähtävästi kun sitä laittaa, niin nyt se oli lukossa, joo. Nyt jos mä vedän tästä varresta, niin sillä saa sen auki. Tuossa on tuo lukkopesä, jota jo katsottiin aiemmin, että se ei tee mitään. Eli siitä puuttuu selvästi jotain osia. En tiedä mitä nämä. Täälläkin jotain tällaisia. Nekään ei tee yhtään mitään. Jos mä ottaisin tämän lukkopesän vaan pois, niin sitten mä yltäisin sieltä lukkopesän reijän kautta nykäisemään tätä kahvaa. Ehkä noissa rata-autohommeleissa pitää hankkia sit vaan poistaa nuo lukkosysteemit ja käytännössä tähän tulee vaan joku sellainen systeemi, millä se vaan vedetään tohon kiinni eikä näitä lukkoja säästellä ollenkaan. No, joku tilapäinen ratkaisu nyt kuitenkin. No niin, nyt sieltä näkyy toi. Nyt saadaan. Eli tuolla muovijutusta tuosta nykäisemällä saa luukun auki. Mut sitten taas mä vaan laitoin teippiä tähän tän namiskan päälle, kun mä olin vähän niinku repinyt sen väkivallan jo auki. Ja sitä kun tuossa painelin, niin kappas, se alkoi toimimaan. Pohja näytti pikkasen huonommalta, mitä mä ehkä ennakoin, mutta toisaalta se on vaan hitsaamista ja uutta peltiä ja maalia päälle. Nyt kuitenkin on pakko alkaa keskittyä tähän koneeseen oikeastaan ensimmäisenä. Olisi aika ikävä tilanne keväällä, että kaaret ja kaikki penkit sun muut on valmiina ja konetta ei saada pelaamaan. Eli se vie
lähipäivinä varmaan eniten energiaa.